Elikkä miten me kuntoutusalan mahdollisesti, tai onko täällä muitakin ammattilaisia, niin voitaisiin tukea meidän kipeitä asiakkaita omahoidon toteuttamisessa. Ja lähdetään liikkeelle vähän siitä, että mikä se tausta sille omahoidolle on. Eli kyllähän meidän tämmöinen niin kuin yleiset terveyskäsitykset muuttunut ajan myötä ja myöskin semmoinen ajatus siitä terveydenhuollosta on muuttunut pitkälti siitä, että ammattilainen on se, joka toteuttaa sitä hoitoa asiakkaalle kohti sitä, että se asiakas on siinä hoidon keskiössä ja kantaa vastuuta siitä omasta hoidostaan, kuntoutumisestaan niissä raameissa, mihin hänellä on voimavaroja, ja me tuetaan sitten ammattilaiset sitä prosessia. Yksi tärkeä tausta-ajattelu sille omahoidolle ja sen merkitykselle on tämmöinen person-centered care. Mä en tiedä oikein, mikä olisi järkevä suomenkielinen käännös sille. Käänsin se nyt ihmiskeskeinen hoito. Meillä on puhuttu paljon potilaskeskeisestä hoidosta, mutta ero ehkä siihen on se, että ihminen on paljon muutakin kuin potilas. Ja siksi yritän löytää sille jotain parempaa käsitettä, mutta en ole ihan löytänyt sellaista, mikä minua miellyttää, eikä semmoista ihan ehkä vakiintunutta käännöstä sille ole. Mutta mitä se tarkoittaa? Niin tarkoittaa hoitoa, kuntoutusta, joka on linkittynyt siihen, mikä on tärkeää sille henkilölle, eli meidän asiakkaalle, joka huomioi hänen näkökulman, tiedon, toiveet, kyvyt ja sen kontekstin, missä hän toimii. Se tarkoittaa kumppanuutta henkilöiden välillä, huolehtivaa vastuullista tietojen, taitojen ja parhaan tutkimusnäytön hyödyntämistä. Tarkoittaa sitä, että sitä hoitoa tai kuntoutusta toteuttaa potilaskeskeisesti toimivat ammattilaiset ja ympäristössä, joka mahdollistaa sen, että se potilas ja vielä laajemmin ihminen on keskiössä siinä hoidossa. Se on yhdessä olemista ja tekemistä semmoisella tavalla, joka kunnioittaa jokaisen ihmisen yksilöllisyyttä ja ainutlaatuisuutta. Tämä on yksi määritelmä. Tähän on monia eri määritelmiä, mutta ehkä mun mielestä keskeistä tässä on nimenomaan se, että meidän ammattilaisten, jotta me pystytään auttamaan meidän ihmisiä toteuttamaan sitä omaa hoitoa, omaa kuntoutusta, on se, että meidän pitää ymmärtää heidän näkökulma ja toiveet, ympäristö ja semmoiset tekijät. Ja ollaan tasavertaisina kumppaneina siinä matkalla. Ja hyvin paljon me puhutaan kuntoutuksessa toimintakyvystä ja toimintakyvyn mittaamisesta, toimintakyvyn parantamisesta, lisäämisestä sekä fyysisen, psyykkisen, sosiaalisen toimintakyvyn osalta. Mutta jotta me voidaan ajatella, ja mikä on oikeastaan tavoite sillä, mitä on tämmöinen ihmiskeskeinen hoito verrattuna potilaskeskeiseen hoitoon, niin se tavoite on oikeasti laajempi. Se ei ole vaan toimintakykyinen elämä, vaan se, että mitä sillä toimintakyvyllä tehdään. Eli miten siitä elämästä tulee merkityksellistä sille ihmiselle. Ja tämä pitäisi näkyä tavoitteissa, mitä me asetetaan sitten sille omahoidolle, omakuntoutukselle. Ja meidän pitäisi pohtia yhdessä meidän asiakkaiden kanssa, mitä tarvitaan, jotta tämä ihminen, joka on mun vastaanotolla tässä, ne voisi ensinnäkin selviytyä, olla toimintakykyinen ja sitten vielä jopa kukoistaa siitä huolimatta, että siellä on mahdollisesti sitten niitä toimintakyvyn haasteita. Eli keskeinen kysymys sille, että kun pohditaan sitä, että miten me voidaan tukea sitä omaa hoitoa, omaa kuntoutusta, niin miten me voidaan auttaa sitä meidän asiakasta siinä elämää, merkityksellistä elämää. Ja tämä pitäisi olla kirkkaana mielessä ja pitäkää tämä mielessä nyt, kun me mennään eteenpäin tässä esityksessä. Merkityksellinen elämä. Siitä paradigman muutoksesta tässä kuntoutuksessa ja sen roolituksessa, niin se kuntoutuja aktiivinen rooli totta kai korostuu aina kun se vaan on mahdollista. Eli Salmisen hienosta jutusta 2022 voisin laittaa itse asiassa sen lähteen teille vielä sitten, jos lähdetään sulle Katja, niin voit laittaa samalla kuin diat, niin missä on määritelty omaa kuntoutuksen käsitettä. Niin nostettu keskeiseksi se, että niin kun siinä kuntoutusprosessissa on se, että me ammattilaiset tuetaan sen meidän kuntoutuja aktiivisuutta, omatoimisuutta. Ja samalla se on niin kuin kuntoutuksen keino, mutta myös tavoite.
Ja sitten toisaalta samanaikaisesti, kun tämä pitäisi olla se meidän tavoite ja sitten se toteutusmuoto isolle osalle siitä kuntoutuksesta, mitä me tehdään, niin me ymmärretään, että se oma hoitoon sitoutuminen on haaste. Esimerkiksi tiedetään, että tuki- ja liikuntaelinoireisista niin jopa 50–70% ei noudata kotiohjeita. Ja tämä on yksi aihe, mihin tullaan tänään. Eli silloin tavallaan, jos se hoito ei toteudu, niin sehän ei voi olla tuloksellista. Ja tämä me nähdään myös tutkimuksissa. Tosi huonosti on raportoitu sitä hoidon toteutumista, onko se ylipäänsä toteutunut suunnitellulla tavalla. Ja nähdään, että myöskään tutkimusasetelmissa niin se ei, niissä, missä se on raportoitu, niin se ei välttämättä toteudu. Ja meidän pitäisi nykyistä paremmin onnistua miettimään, että miten se oma hoito toteutuisi siellä meidän asiakkaan arkiympäristössä. Muutama sana näistä käsitteistä, joka on aikamoinen viidakko. Siinä samaisessa Salmisen artikkelissa määriteltiin tälleen, että oma hoito on asiakkaan tai potilaan itsensä toteuttamaa, mutta sosiaali- tai terveydenhuollon ammattihenkilön kanssa yhdessä suunnittelemaa ja siihen sen hetkiseen hoidon tarpeeseen parhaiten sopivaa näyttöön perustuvaa hoitoa. Ja oma kuntoutus vastaava termi sitten, kun puhutaan niin kuin kuntoutuksen kontekstissa. Itselle on vähän vaikea erottaa sitä hoito- ja kuntoutussanaa, missä se menee ero ja rajan itse välillä, ja saatan käyttää näitä termejä sekaisin, pahoittelut siitä. Siitä saa mielellään oikaista, jos joku osaa sen rajanvedon siihen kertoa selkeästi. Mutta se selkein ero oikeastaan näiden kahden välillä on hyvin samaa tavoitetta ajavia asioita, ehkä pienillä painotuseroilla, mutta sitten se ero siitä, että mikä on itsehoitoa, niin se on edelleen sitä omatoimista hoitoa ja vaikka tämmöisiä omaa hoitoa ja kuntoutumista tukevia tämmöisten virallisten tai epävirallisten ohjelmia käyttöön, vaikka Terveyskylän jotain omahoitopolkuja tai niin poispäin. Mutta myös joidenkin tällaisten, vaikkapa täällä on sanottu nyt hyvinvointigurujen ohjeiden seuraamista, mutta se ero noihin omakuntoutukseen ja omahoitoon on oikeastaan se, että se ei toteudu ammattilaisen tuella, vaan siellä saattaa olla jotain vaikka terveysalan tai liikunta-alan ammattilaisen antamia ohjeita. Ja nyt mistä me puhutaan tänään on nimenomaan se omahoito tai omakuntoutus. No ehkä yksi haaste, mikä tähän liittyy edelleen käsitteistöön, on se, että tietenkin niin kuin perinteisesti me on ajateltu sitä kuntoutusta tai hoitoa niin, että se tapahtuu siellä terveydenhuoltojärjestelmässä. Siellä diagnosoidaan, ohjataan, annetaan hoitoa. Mutta jos ajatellaan sitä kokonaisuutta, kun ihminen kuitenkin suurin osa hänen elämästään niin on sen terveydenhuollon ulkopuolella, hän elää elämäänsä jossain muualla kuin siellä meidän vastaanottohuoneessa, niin totta kai suurin osa siitä kuntoutumisesta pitää tapahtua sen ulkopuolella ja kuntoutuksesta. Perinteisesti, kun on puhuttu omahoidon tai itsehoidon keinoista, niin me on puhuttu tavallaan tuossa tummanvihreällä pampulalla olevista asioista, eli niiden oireiden hoitamisesta, kivun lievityksestä, eli toimista, jotka lievittää niitä oireita tällä hetkellä. Ja siitä näkökulmasta niin meidän keinot on aika kapeat, jos ajatellaan sitä, että mitkä on ne menetelmät, jotka meillä suoranaisesti pystyy vaikka saamaan merkittävää kivunlievitystä aikaiseksi. Meillähän ei ole mitään niin kuin valtavan hienoja semmoisia ihmelääkkeitä siihen, jotka näin vaan veisi sen kivun pois. Me ei oltaisi tänään puhumassa tästä, jos näin olisi. Jotta me pystytään auttamaan ihmisiä, joilla on kipuja, niin meidän pitää ymmärtää se oma hoito ja oma kuntoutus laajemmin kuin vaan siinä oireiden lievittämisenä. Vaan kun me ymmärretään kipu monimutkaisena ongelmana, jossa jotkut tekijät saattaa olla niitä, jotka on osana ollut sen ongelmaan syntymiseen, mutta mitä pidemmälle se kipu jatkuu, niin sitä enemmän meillä on siinä vyyhdissä mukana tekijöitä, jotka onkin seurausta siitä kivusta tai vaivasta, oireesta. Eli minkälaiset seuraukset sillä ihmisen vaikkapa toimintakykyä haittaavalla ongelmalla on ollut hänen elämä. Mitä siellä vaikka on jäänyt tekemättä, tärkeitä asioita. Ja sitten vielä laajemmin se viitekehys siinä, niin kuin toi self-care englanniksi sana, niin tässä tullaan siihen taas itsehoito, oma kuntoutus, mitä taas vaikea kääntää suoraan, mutta siellä nousee se kokonaisterveys, eli ne terveelliset elintavat muun muassa, ja se hyvä elämä tavallaan se, että mitä tarvitaan, jotta se ihminen voi
voi voida hyvin ja millä keinoin me voidaan lisätä hänen hyvinvointia. Ja näiden pallojen koko kertoo siitä, että missä meillä on eniten niitä työkaluja sen omahoidon niin kuin, toteuttamiseen. Ja meillä on ihan hirveästi asioita, millä me voidaan auttaa ihmisiä voimaan hyvin ja lisää niin kuin elämään hyvää elämää. Sitten meillä on vähän vähemmän asioita, mutta edelleen tosi paljon, millä me voidaan auttaa ihmisiä niin kuin hallitsemaan niitä seurauksia, jotta he pystyvät silti tekemään niitä heille tärkeitä asioita, vaikka siellä olisikin joku kipuongelma. Ja sitten meillä on pieni pampula niitä asioita, millä me voidaan suoraan lievittää sitä kipua. Ja tämä antaa meille aika paljon enemmän työkaluja siihen työskentelyyn, kun me ajatellaan siitä näin, eikä pelkästään sitä suoraa kivunlievityskomponenttia siinä. Eli jos ajatellaan sama asia toisin, eli jos ajatellaan, että meillä on kipuoireisen elämä tuolla vasemmalla vaaleansinisessä pallossa ja kipu on tuo tummansininen pallo. Ja kun ihmisellä on kipua, niin aika usein käy niin, että se kipu on vallannut ison osan siitä elämää. Ja ihmiselle hänen tärkeät asiat on jäänyt tekemättä. Meillä on ainakin 2 vaihtoehtoa, miten lähtee lähestymään tätä. Tyypillisestihän me ollaan nimenomaan keskitytty siihen, miten me voidaan vähentää sitä kipua, eli sitä äskeiseltä dialta se oireiden lievityspallo. Eli optimaalisesti kävisi niin, että se kipu helpottaa näin, ja silloin ihminen pääsee takaisin tekemään niitä hänelle tärkeitä asioita. Mutta kun on kyse pitkittyneestä kivusta, niin läheskään aina tämä ei ole mahdollista. Me saatetaan pitkään ja yrittää taistella sitä, etsiä erilaisia keinoja, millä se kipu vaan helpottaisi, jotta sitten päästäisiin tekemään niitä tärkeitä asioita. Jotta me ei jäädä jumiin tuohon näkökulmaan niiden lyhytaikaisten hyötyjen etsintään, niin samanaikaisesti mä ajattelen, että suurimmassa osassa tapauksista me tehdään molempaa. Totta kai me yritetään etsiä asioita. Voiko joku asia olla helpommin tehtävissä toisella tavalla niin, että se sattuu vähemmän esimerkiksi. Mutta samanaikaisesti se, että miten me voitaisiin kasvattaa sen ihmisen elämää isommaksi niin, että vaikka siellä on edelleen se sama määrä kipua, niin millä keinoin me voitaisiin saada se ihminen tekemään niitä hänelle tärkeitä asioita. Muistakaa se merkityksellinen elämä. Aika usein nämä 2 prosessia kulkee samanaikaisesti, mutta välillä, kun on sellainen kiputilanne, että me ei voida saada sitä kipua pois, niin siellä pään hakkaaminen seinää ei vie meitä eteenpäin, vaan sitten meillä on ne 2 muuta isompaa palleroa edellisestä kuvasta, missä meillä edelleen on työkaluja ja meillä on paljon keinoja auttaa sitä ihmistä siinä omahoidon toteuttamisessa. Jotta kaikki tämä on mahdollista, niin palaan vielä aikaisempaan, lähdetään siitä prosessista eteenpäin. Niin meidän pitää pystyä katsoa sitä maailmaa sen ihmisen linssien läpi. Eli hyvä alkukeskustelu, tutkiminen, hyvän terapiasuhteen luominen niin, että me ymmärretään just sitä, mikä on sille ihmiselle merkityksellistä, tärkeää, hänen arvonsa, se nykyinen tilanteensa siinä minkälaiset tekijät hänen elämässään on sillä hetkellä ja hänen terveyteensä on vaikuttamassa. Jos ajatellaan edelleen sitä omahoidon taustateoriaa, mihin se perustuu, miten sitä pitäisi lähteä toteuttamaan. Tässä on pikkasen muokattu versio. Monelle on varmaan tuttu itsemääräämisteoria. Tässä on suomalaisen filosofi Frank Martelan lisäyksenä tähän vielä tuo hyvän tekemisen kohta. Mutta perustuu siis siihen, että kun me lähdetään miettimään, että mitä se omahoito voisi olla ja minkälaisia keinoja me lähdetään ihmiselle sinne miettimään, niin nämä kaikki komponentit kannattaa aina pitää mielessä, jotta me voidaan auttaa sitä ensinnäkin ihmistä elämään merkityksellistä elämää, mutta myös nämä samat tekijät on sellaisia, mitkä on tärkeitä, jos me halutaan saada ihminen motivoitumaan tekemään jotain muutosta vaikkapa elämässä. Eli vapaaehtoisuus, eli ihmisellä kokemus siitä, että hän pystyy itse vaikuttamaan asioihin, hänellä on valinnanvaraa. Sitten kyvykkyys, se, että on kokemus siitä, että mä selviän asioista, mä onnistun. Ja tämä on usein sellainen, missä on isoa puutetta, kun se kipu on vallannut alaa ja istuu kuskin penkillä siinä ihmisen elämässä niin, että se vie ja ihminen niin kuin sen mukaan sit elää ja järjestää kaikki asiat. Ja ei ole sitä hallinnan tunnetta siinä. Siinä monet asiat jää tekemättä sen takia, että aina kun kokeilee jotain, niin ne kipeyttää.
Ja tämän taustalta taas meidän toimintaan se, että yksi tärkeä näkökulma tuossa, että miten me saataisiin sen ihmisen pystyvyyden tunnetta kasvatettua niin, että hän kokee, että hänellä on jotain vaikutusmahdollisuuksia siinä omassa tilanteessa. Yhteenkuuluvuus saattaa syntyä tietenkin siitä hyvästä terapiasuhteesta ammattilaisen kanssa, mutta pitkällä tähtäimellä tietenkin siihen saattaa liittyä vertaistukea, muita elementtejä. Mitä kautta se ihminen voisi kokea tulleensa kuulluksi, ymmärretyksi? Mitä kautta me voitaisiin saada hänelle tukea siinä prosessissa niin, että hänen ei tarvitse selvitä yksin, koska tiedetään, että yksin jonkun muutoksen tekeminen on aika vaikeaa. Hyvän tekeminen on semmoinen näkökulma, mistä moni varmasti, jolla on pitkäaikaisia kipuja, niin on löytänyt helpotusta myös itselleen. Eli kun saadaankin se fokus pois itsestä ja päästään keskittymään muiden auttamiseen, niin saattaakin auttaa omaa hyvinvointia. Jos me ajatellaan, että mikä meidän elämän tarkoitus, miten sitä on määritelty, niin jotenkin sillä lailla, että tehdään itselle merkityksellisiä asioita niin, että niistä on hyötyä toisille. Ja moni ihminen, joka on vaikka poissa työelämästä tai muuta, niin kokee, että musta ei ole mitään hyötyä, mä oon toisten elätettävänä ja niin poispäin. Miten me löydetään sille ihmiselle jotain merkityksellistä tekemistä niin, että hän kokee, että hän pystyy olemaan toisille hyödyksi? Niin voikin olla yksi semmoinen aika usein unohdettukin näkökulma meillä kuntoutuksesta, mitä usein löytyy semmoisia työkaluja, minkä kanssa päästään eteenpäin. Toinen näkökulma motivoitumiseen tulee vaikka, tämä on ratkaisukeskeisen lähestymistavan Suomen isiltä Ben Furmanilta ja Tapani Aholalta. Eli jotta ihminen motivoituu tekemään jonkinlaista muutosta, niin siihen tarvitaan sen asian koettu tärkeys, eli perustelut sille, että miksi tätä tehdään, vaikka tätä omahoidon keinoa. Sitten se onnistumisen todennäköisyys. Kuinka todennäköisenä se ihminen pitää, että se pystyy toteuttamaan tämän vaikka harjoitteen, mikä me on hänelle annettu. Ja sitten se tekemisen ilo. Ja tässä mä ajattelen, että meillä on aika usein puutetta meidän toiminnassa. Eli me annetaan vähän semmoisia tylsiä niitä omahoidon keinoja ja harjoitteita ihmisille, ja se ilo puuttuu sieltä. Ja siinä olisi meille mietittävää, että miten me saataisiin vähän jotenkin hauskempaa ja vähän vähemmän tiukkapipoista siitä meidän tekemisestä. Kun me on kohdistettu se ihminen hyvin siitä alkutilanteesta lähtien, niin lähdetään miettimään tietenkin just niitä asiakkaalle merkityksellisiä tavoitteita. Liian usein, kun katsoo ammattilaisten kirjauksia, niin siellä ei lue sitä asiakkaan määrittelemää tavoitetta. Mikä on se hänelle tärkeä lopputulema? Siellä lukee se ammattilaisen kirjaama tavoite. Siellä sitä L5, S1 liikkuvuuden parantaminen. Mitä merkitystä sillä on sille asiakkaalle? Mikä mahdollistuu, jos tämä yksi nikama täällä liikkuisi paremmin? Tämä nyt oli vähän karikatyyriä, ja kukaan tuollaista kirjoita, mutta saatte idea. Eli se primääritavoite on sellainen, että mitä jos tämä kipu olisi vähemmän ongelma esimerkiksi, niin mitä sä tekisit? Mikä on sille ihmiselle tärkeää? Vaikka se, että pääsisi pilkille seuraavana talvena lapsen kanssa. Ja siitä voi syntyä sitten niitä sekundäärisiä tavoitteita. Okei, mitä tarvitaan, jotta voidaan päästä sinne pilkille? Sitten me voidaan pilkkoa sitä osia. Mutta kirkkaana aina mielessä se ihmiselle, ja siitä voi tietenkin olla useampia, ja ne voi muuttua matkan varrella. Kun saavutetaan yksi, niin muistetaan kysyä, että mitä muuta? Mitä tässä on vielä sellaista? Mitä sulla on jäänyt tekemättä? Mitä sä haluaisit päästä takaisin tekemään, kun joku saavutetaan? Et ei jätetä siihen, että saadaan se yksi tavoite sieltä maaliin. Ja siihen tavoitteeseen liittyen, niin itselle on ollut aika oivalluttavaa tutkimukset, missä on kysytty tavallaan ihmisiltä, että mitä tarkoittaa, että sä olisit toipunut. Niin usein meillä on se ajatus, että ihmisen pitäisi olla kivuton. Mutta iso osa ihmisistä itse asiassa ei sano sitten, kun sitä kysytään, että milloin sä olisit toipunut, mistä sä tietäisit, että sä oot nyt kunnossa tästä. Niin se ei ole se, että olisin kivuton, vaan nimenomaan se, että mikä se vaikutus sillä kivulla on ihmiseen ja hänen elämäänsä. Aika usein jollekin riittäisi se, että osa päivistä on parempia. Sitten, ja aika usein ne on semmoisia hyvin toiminnallisia tavoitteita, vaikka just se, että voisi mennä vaeltamaan, tehdä kotityöt, juosta takapihalla lasten kanssa. Niin sitten tietäisi, että on toipunut.
Ja tämä kannattaa pitää mielessä just myöskin siinä, kun me valitaan niitä keinoja, että mihin me tähdätään. Että jos me koko ajan vaan tähdätään sitä kivun lievitykseen, niin se saattaa joskus jopa estää meitä saavuttamasta niitä ihmiselle tärkeitä, merkityksellisiä tavoitteita, koska usein ne kivun lievityskeinot on välttämistrategioita. Eli ne vaikka, jos otetaan nyt se selkäkipunen, jota sattuu, kun se pyöristää selkää, niin on palkitsevaa olla pyöristämättä selkää, koska sitten sitä kipua ei tule. Mutta me ei päästä kohti sitä, että se ihminen voisi vaikka kykkiä siellä ja nostaa sen lapsen lapsia, koska silloin meidän täytyy mennä kohti vähän niitä hankalia ja kivuliaita asentoja. Eli nämä saattaa välillä, ja me joudutaan tasapainoilla niiden välillä, kun me lähdetään miettimään niitä omahoidon keinoja. Eli lähdetään etsimään niitä merkityksellisiä tavoitteita ja hyvin konkreettisia sieltä arjesta. Joskus voi olla selkeä, mitä se ihminen sanoo, sitten ne on semmoisia, tai joskus ne on semmoisia isompia, niin kuin vaikka otetaan se pilkillä käynti, mutta joskus ne voi olla ihan niitä arkisia sukkien pukemisesta lähtien. Ja mun mielestä toi PTA-kysely on tosi hyvä apuväline siinä, että saadaan ne näkyväksi. Ja kun aika usein se kipu ei suoraan heti, kun me lähdetään kuntouttaa ihmistä ja hän lähtee tekemään omahoitoa, niin kipu ei suoraan heti lievity. Mutta on tosi tärkeää, että ihminen huomaa edistyksen. Niin itse olen kokenut, että tuo PTA-kysely on ihan loistava apuväline siihen, että me saadaan sitä muutosta näkyviksi. Eli saattaa ihminen kokea vaikka, että kipu on tosi kova edelleen. Sukkien pukeminen on ollut hankala aluksi. Ja sitten kun kysytäänkin tämä kysely uudestaan, niin siellä on tullut iso muutos sillä janalla siihen sukkien pukemiseen jo. Ja sitten me pystytään nostamaan se esiin, että hei, tiedätkö, että me on päästy näin paljon eteenpäin. Ja aika usein käy niin, että se toimintakyky lähtee ensin paranee. Ja sitten se kipu lievittyy sieltä perässä vasta vähiten. Ja pystytään motivoimaan sitä ihmistä jatkamaan sitä kuntoutusta, ettei näytä vaan siltä, että tästä ei ole mitään hyötyä. Eli siksi se mittaaminen on tärkeää. Miten sitä PTA-kyselyä voi hyödyntää myös? Niin jos tässä nyt olisi ollut vaikka se sukkien pukeminen tavoitteen. Ja 0–10 jana. 0 on se, että en voi kuvitellakaan, että mä pystyisin pukemaan ne sukat jalkaan. Ja nyt oltaisiin vaikka niin, että siinä asteikolla se antaa 2. Niin yksi tosi tärkeä kohta on sen jo tapahtuneen edistyksen sanottaminen. Eli mitä on jo tapahtunut? Et sä et laittanut 0 kuitenkaan, että sä laitoit 2 tähän sukkien pukemiseen. Ja sitten siitä lähdetään työskentelemään eteenpäin askel kerrallaan. Kun sä oot päässyt 1 askeleen eteenpäin, niin mikä on eri lailla, mistä sä huomaat sen? Eli kuvitellaan se muutos jo toteutuneena. Lähdetään vähän avaamaan sitä tulevaisuushorisonttia niin, että kuvitellaan kaikilla aisteilla toteutuneena se aikaansaatu muutos. Esimerkiksi ihminen voisi sanoa, että okei, jos mä olisin päässyt 1 askeleen eteenpäin tässä sukkien pukemisessa, niin voisi olla vaikka se, että mä pystyisin nostamaan tämän jalan tähän toisen päälle. Okei, ja sitten me voidaan hyvin lähteä harjoittaa sitä. Joskus voi olla myös hyödyllistä kysyä ihan sitä, että mikä olisi riittävän hyvä. Aina se 10 ei tarvitsekaan olla se tavoite. Ja silloin se meidän välimatka tavallaan siihen lopputulemaan jääkin aika paljon lyhyemmäksi. Se näyttää saavutettavammalta se tavoite. Sellaista työskentelyä esimerkiksi voisi olla. Ja siihen liittyen just se, että mistä sä tiedät, että tämä tavoite on saavutettu. Eli kun me tietenkin ensin tehdään perusteellinen alkukeskustelu, tutkitaan ihminen hyvin, keskittyen niihin ihmisen tärkeisiin, kivuliaisiin, vältettyihin, huolestuttaviin toimiin. Kartoitettu se tavoite. Joskus se voi olla tämmöinen smart, tarkkaan määritelty tavoite, mutta usein kun kyse on pitkittyneestä kivusta, niin tulevaisuushorisontti voi olla aika lyhyt ja voi olla vaikea saada semmoisia tarkkoja, että ei pysty oikein kuvitellakaan, kun se kipu on ollut niin pitkään, että millaista olisi elämä, jos se olisi toisenlaista. Niin välillä ne voi olla myös prosessitavoitteita, eli tavoitteena voi ihan hyvin olla myös se, että lähdetään kokeilemaan erilaisia omahoidon keinoja. Se voi joskus olla ihan hyvä ensimmäinen tavoite. Ei väkisin väännetä sitä myöskään semmoista tarkkaa tavoitetta, koska ihminen ei pysty tekemään tavoitetta asiasta, mitä ei pysty kuvitella tai ei ymmärrä tarpeeksi. Ja sitten se voi syntyä sieltä vähitellen, kun oppii ymmärtää, että mitä se prosessi vaatii. Ja sitten kun meillä on se tavoite,
jos se nyt on vaikka selkeä, otetaan se piikillä käynti, niin tehdään lajianalyysi. Eli mitä tarvitaan sen tavoitteen saavuttamiseksi? Onko se vaikka, lisää lihasvoimaa, tasapainoa ehkä, jotain uskallusta tai kykyä kävellä jonkin verran matkaa. Sitä, että pystyy istumaan jakkaralla pidemmän ajan, pystyy kumartumaan eteenpäin, pystyy poraamaan se, miksi sanotaan, niin sen kairalla se reiän jää. Niin sitten pilkotaan sitä niihin sekundäärisiin tavoitteisiin ja rakennetaan semmoinen progressiivinen tavoitteen suuntainen suunnitelma, polku nykytilasta kohti tavoitetta. Mitä tarvitaan tähän matkan varrella? Ja mä väitän, että meillä kuntoutuksessa liian usein käy niin, että me ei jatketa sitä matkaa sinne loppuun asti, vaan me annetaan jotkut alkuvaiheen harjoitteet, jotka jää vielä valovuosien päähän niistä vaatimuksista, mitä sen ihmisen arki vaatisi siellä. Ja siksi me ei saada ihmisiä vaikka takaisin töihin, tai se ei nivoudu oikeasti siihen tavoitteeseen. Vaikkapa sinne jää ihan liian iso gäppi siihen, me saadaan ihminen tekemään vaikka jotain kumppariharjoitteita, mutta se mitä se työkyvyn kannalta vaatii, niin me ei viedä sitä prosessia maaliin. Tässä meillä olisi parannettu. Ja sitten tosi tärkeä on se seuranta. Eli suunnitelma siitä yhteydenpidosta, ihmiselle selkeä kuva, mitä tapahtuu seuraavaksi. Ja mitä tehdään, jos tästä tulee takaiskuja, koska niitä suurimmassa osassa tapahtuu, että niihin ei kaadu se hyvin alkanut kuntoutus ja tulee ajatus siitä, että ei tämä ollut hyvä menetelmä, mitä me tehtiin, vaan ne pitäisi ottaa semmoisina oppimiskokemuksina ne takaiskut. Ja ne pitää olla puhuttu etukäteen. Muuten, jos semmoinen hankala tilanne tulee, niin sitten menee vähän meriselitykseksi, jos ette ole puhunut sitä etukäteen. Eli miten me voidaan sitä asiakasta auttaa pääsee liikkeelle, jotta se pystyy sitten toteuttaa sitä omahoitoa siellä. Niin tarvittavia asioita on tietenkin aika usein se, että se ihminen ymmärtää vähän sitä omaa tilannetta. Mistä tämä johtuu? Mitkä tekijät on tällä hetkellä vaikuttamassa mun hyvinvointiin? Ja lähdetään löytämään toiminnallisten kokeilujen kautta niitä erilaisia tapoja siihen omahoitoon. Mitä se ihminen pystyy tehdä, jotta se oire voi muuttua? Mitä se ihminen voi pystyä tehdä, jotta saadaan niitä sen kivun seurauksia sieltä taklattua, jotta saadaan se ihminen takaisin tekemään niitä hänen merkityksellisiä asioita, jotta saadaan se ihminen takaisin elämään. Yksi mun asiakas sanoi musta hienosti, että tärkeintä tässä on ollut fysioterapiassa se, että sä oot auttanut mua valloittamaan mun elämän takaisin. Se on aika hienosti tehty ja siitä on mun mielestä kyse prosessissa, missä me autetaan ihmistä toteuttamaan sitä omahoitoa, omakuntoutusta. Ja aika usein kyse on semmoisesta jonkinlaisesta noidankehästä, missä sillä ihmisellä on huolia, pelkoa. Se välttää monenlaista tekemistä, paljon epätietoisuutta. Saattaa olla vaikka huonoa unta, stressiä. Jokaisella ne tekijät, mitä siellä on mukana, niin on erilaiset. Ymmärretään, että kipu on moniulotteinen asia, mihin vaikuttaa aina monenlaisia juttuja. Ja aika usein se ihminen on vähän tuommoisen kuilun partaalla. Siis saattaa itse asiassa olla jo aika moni niistä omahoidon keinoista olemassa, mutta se ei ole jotenkin päässyt niiden kanssa eteenpäin. Silloin se meidän tehtävä on toimia vähän niin kuin siltana siellä, jotta se ihminen pääsee eteenpäin. Usein edellytyksenä sen omahoidon toteuttamiseen ja niiden keinojen löytymiseen on se, että se ihminen rupeaa ymmärtämään kivusta biopsykososiaalisessa viitekehyksessä. Jos me ajatellaan kivusta hyvin biomedikaalisesti, niin silloin ne hoitokeinotkin on meillä aika kapeat. Se on varmaan aika selvää. Aika usein siihen keskusteluun pääsee, ei välttämättä kivun syitten kautta, mutta niiden kivun seurausten kautta. Suuri osa ihmisistä kokee ne seuraukset hyvin biopsykososiaalisesti. Toivo on ihan hirveän tärkeä. Ei turhaa toivoa, mutta perusteltu toivo. Ja joskus toivoon riittää jo se, että ei ole yksin enää tilanteessa, vaan joku on siinä rinnalla funtsimassa niitä asioita. Sitten niitä omia vaikutuskeinoja, eli niitä omaa hoidon keinoja, minkä kautta sen ihmisen minäpystyvyys lähtee kasvamaan. Ja meidän tehtävä on tehdä siihen se selkeä suunnitelma, miten päästään sen kuilun yli, toteuttaa sitä omaa hoitoa. No, mistä ne sitten löytyy, ne tekijät,
niin kuin mihin me voidaan kohdistaa sitä omaa hoitoa. Kliinisen päättelyn työkalu on mun mielestä yksi tosi hyvä apu siihen, että lähdetään miettimään laaja-alaisesti, että minkälaiset tekijät tässä ihmisen tilanteessa on mukana vaikuttamassa hänen hyvinvointiin. Ja ensinnäkin sieltä voi löytyä suoraan niitä keinoja, kun ihminen kertoo niistä, mitkä on vaikka helpottavia tekijöitä tai minkälaisia kuormitustekijöitä siellä on. Mutta sieltä voi myöskin sitten tulla esiin niitä omahoidon toteuttumisen mahdollisia esteitä, eli vaikkapa kipuun liittyvät uskomukset. Se ihminen on tosi herkistynyt sille oireille, niin meidän pitää edetä tosi varovasti, jottei se, tai niin kuin harkiten, jottei se oire koko ajan vaan aina lehahda uudestaan. Sinne voi liittyä hankala tilanne työpaikalla, mihin me ei oikein pystytä vaikuttaa, tai sitten paljon erilaisia liitännäissairauksia niin, että ihmisellä on vähän semmoista hoitouupumusta, että joutuu käyttämään paljon aikaa monen eri sairauden hoitoon ja siksi vähän uuvahtaa ei jaksaisi enää sitä omaa hoitoa toteuttaa. Sieltä usein niin kuin meidän on pakko kartoittaa se, kun on kyse pitkittyneestä tilanteesta, niin laaja-alaisesti se ihmisen kokonaistilanne, kuunnella sitä hänen tarinaansa. Aika usein hän kertoo meille jo niitä toimivia keinoja rivien välistä sieltä, kun me vaan osataan kuunnella ja yhdistellä niitä palasia siinä palapelissä, joka on siellä ihmisen tilanteessa usein vähän sekaisin. Sitten kun me lähdetään miettimään, että aika usein kuitenkin se, että ihminen lähtee toteuttamaan jotain omahoitoa, niin vaatii käyttäytymisen muutosta. Tämmöinen kombimalli on aika hyvä malli siihen, että teoriatausta sille, että miten tämmöinen käyttäytymisen muutos tapahtuu ja minkälaisia, mitä siellä tarvitaan, jotta se on mahdollista. Niin tarvitaan siis sekä kykyjä, motivaatiota että tilaisuuksia sen toivotun toiminnan toteuttamiseen. Aika usein meidän tapauksessa kyse ei ole tiedon puutteesta. Ihmisillä saattaa olla siitä vaivasta jo tietoa tai vaikka elintapamuutoksesta, että okei, ihmisen on tärkeää syödä hyvin, mutta silti hän ei ole niin kuin muuttanut sitä. No sitten me helposti ollaan, että ei täällä ollut motivaatiota muuttaa sitä. Aika usein ihmisellä kyllä on motivaatiota, kun me etsitään niitä hänelle merkityksellisiä tavoitteita ja maalataan niitä kuvia siitä, että niin kuin toivotusta tulevaisuudesta ja näin, vaan kyse onkin kuitenkin palataan takaisin sinne, että ihminen on neuvoton ja hän ei osaa, hänellä ei ole keinoja toteuttaa sitä tietoa, mitä hänellä on. Ja sitten tiedetään, että yksilöön kohdistuvat interventiot niin ei ole mitenkään supertehokkaita, eli sitten meidän pitäisi mahdollistaa tehdä sitä ympäristöstä sellainen, että se tukisi sitä muutosta mahdollisimman hyvin ihmisten kannalta, mutta myös siis ihan tämmöisiä perusjuttuja, että jos meidän pitäisi ihminen saada lenkille, niin esimerkiksi se, että laitetaan illalla ne juoksulenkkarit valmiiksi siihen, tai se, että työpaikkaruokalassa asetetaan silmän korkeudelle helposti saataville ne terveellisemmät ruuat esiin siihen ekana, niin tai näitä esimerkkejä, mitä olette nähneet esimerkiksi, että kun kaikki menee aina liukuportailla ja sitten kun siihen portaisiin laitetaankin pianon koskettimet, niin sitten ihmiset rupeaa menemään niitä portaita. Niin usein semmoiset meidän tai siis ympäristöön liittyvät pienet tuuppaukset, niin saattaa olla aika tehokkaita niin kuin muuttajia ja näitä kaikkia näkökulmia meidän pitäisi lähteä miettimään, kun me lähdetään suunnittelemaan sitä, että miten se ihminen voisi onnistua toteuttaa sitten niitä uusia käyttäytymisen ja toiminnan tapoja. Jaettu päätöksenteko on keskiössä siinä omahoidon suunnittelussa, eli totta kai ei me ihminen voi osata odottaa ja toivoa sellaista, kun me aina kysytään niitä toiveita ja odotuksia, niin hän ei voi osata toivoa ja odottaa sellaista, mistä hän ei tiedä. Joten meillä pitää olla se tietoa sitten sen päätöksenteon pohjaksi, eli tietoa vaikka niistä mahdollisista omahoitokeinoista. Yksi esimerkki on Helena Miranda Ota Kipu haltuun -kirjan pohjalta tehty vaikka tuo jäävuorimalli. Ja Kipu ry-sivulta löytyy taas sitten tämmöinen kipuhallinnan keinojen lista. Ja lähdettäisiin pohtimaan ihmisen kanssa sitä, että miksi täällä on nämä asiat, mikä näitä yhdistää, mitkä on tuo jäävuoren alla. Et ei ole kyse vaan siitä, että odotellaan, että tämä menisi ohi, otetaan lääkkeitä ja odotellaan, että pääsee leikkaukseen, vaan mitä kaikkea meillä on olemassa niitä keinoja, jotka auttaa meitä voimaan hyvin tai helpottaa sitä kipua. Ja niitä on tosi paljon. Ja mä ajattelen, että iso osa siitä liittyy just siihen, että
autetaan sitä ihmistä kokemaan positiivisia tunteita, tekemään hänelle tärkeitä, miellyttäviä asioita. Joskus ne liittyy elintapatekijöihin, vaikka unen helpottamiseen tai muuhun, eli ei suoraan siihen kipuun, vaan nimenomaan niillä meidän pampuloilla niin kuin useammanlaisia niistä ekoistadioista, niin niillä kahdella isommalla ympyrän kehällä olevia juttuja, jotka ei välttämättä lievitä sitä kipua nyt just, mutta jolla voi olla sitten pitkällä tähtäimellä niin kuin isojakin vaikutuksia. Esimerkiksi just ravinto ja tällaiset asiat. Mekanismit voi olla monenlaiset, miten nämä eri asiat auttaa. Ja monet liittyy varmaan jollain lailla siihen, että meidän kropassa on valmiina olemassa semmoinen lääkekaappi, joka tuottaa niitä hyvää olohormoneja meille siellä, kun me tehdään niitä asioita, jotka saa meille endorfiinia, oksitosiinia ja muita hyvää olohormoneita sieltä liikkeelle. Niin lähdetään miettimään, että onko jotain semmoista, mitä se ihminen on jo kokenut, miten hän on kokenut, onko niistä ollut hyötyä. Jo monella on paljon erilaisia kokeiluja, ja sitten muistetaan, että ei kannata hylätä suoraan jotain, joka on jo kokeiltu, vaan kaivaa vähän syvemmin sitä, että no miten tätä on käytetty missä tilanteessa. Ja usein on kyse esimerkiksi semmoisessa, kun on kyse vähän akuutimmasta semmoisesta kivun pahenemisvaiheesta, niin ei se ole se yksittäinen keino, joka auttaa, vaan niitä kannattaa ketjuttaa niin, että pääsee sen hankalan hetken yli. Eli ottaakin useamman peräkkäin, ja sitten ne saattaakin auttaa, mitkä ei ole auttanut yksittäisin. Eli vaihtoehtoja on. No, sitten ehkä niitä haasteita. Tämä on bongattu, vähän muokattu yhdestä LinkedIn-postauksesta. Selkäkipuinen asiakas oli käynyt fysioterapiassa ja kokenut käydin hyödylliseksi. Saanut mukaansa kotiharjoitteitakin. Kun sitten oli tarkoitus tehdä kotiharjoitteet ensimmäistä kertaa, asiakkaalle iski tenkkapoo. Miten ne harjoitteet menivätkään? Ohjeet löytyi, suttuiset kuvat, joista ei saanut mitään selvää. Pidä selkäneutraalina lukiohjeissa. Mistä mä tiedän, onko se selkäneutraali, pohti asiakas. Sitten hän muisti saaneensa harjoitteista videot katsottavaksi. Hienoa. Videolla nuori fitness-pimu teki liikkeen ja asiakas pohti, miten mukaan itse taipuisi tuohon asentoon. Ohjeessa luki myös, että voit sitoa vastuskuminauhan kotona kyykkyräkkiin. Sitten se asiakas tulee vastaanotolle jatkokäynnille vähän häntä koivien välissä pahoitellen itseään moittien, kun ei ole saanut aikaiseksi tehtyä niitä harjoitteita. Taas tuli kaikenlaista. Kotiharjoitteet on jääneet tekemättä ja sitten se terapeutti nyökyttelee, niin vaan tehdyt harjoitteet auttaa. Ja tässä mä haastan meitä ammattilaisia, on se kyse harjoittelusta tai mistä tahansa omahoitokeinosta, että meillä on peiliin katsomisen paikka. Mun mielestä tässä tilanteessa ei ole kyllä asiakkaan vika, vaan ammattilainen saisi vähän miettiä sitä, että mikä tässä ei ehkä mennyt ihan putkeen. Me on kasattu tuohon meidän kirjoittamaan harjoittelu- ja tuleterveyskirjaan yksi kappale tuosta harjoittelun sitoutumisen haasteista. Ja mitä me voidaan tehdä niiden taklaamiseksi, kun me tiedetään, että ihmiset ei meinaa niitä tehdä. Niin lyhyesti tärkeitä juttuja on just se, että se ihminen ei jää yksin. Että on se selkeä suunnitelma ja seuranta. Voisiko jollain lailla saada muistutuksia sille ihmiselle siitä harjoittelusta, miten hän pystyy olemaan sitten meihin yhteyksissä. Sitten se asiakaskeskeisyys, ihmiskeskeisyys, mistä me puhuttiinkin jo, että huomioidaan se ihmisen mieltymykset ja voimavarat. Onko tämä oikeasti, mitä mä annoin sille nämä harjoitteet, niin onko niitä mahdollista tehdä? Onko se toteutunut jaetussa päätöksenteossa vai onko mä määrännyt sille ihmiselle, että teen nämä jutut? Soveltuuko se ihmisen arkeen ylipäänsä? Onko sillä aikaa tehdä niitä? Vai tuleeko siitä vaan lisää stressiä, kun tämäkin pitää suorittaa, kun mä en muutenkaan mennä jaksa? Aika usein ne tavoitteet ei ole selkeät, tai ne on liian suuria niin, että me ei huomata sitä edistystä. Ja sitten me ollaan vähän huonoja kehumaan ja antamaan sitä positiivista palautetta. Meidän pitäisi muistaa ihan pienistäkin asioista kehua ja nostaa sitä positiivista edistystä esiin, koska ihmisen aivot on evolutiivisesti suunnattu sinne negatiiviseen henkiin jäämisen takaamiseksi, mutta meidän pitäisi erikseen sitä positiivista sieltä muistaa nostaa esiin. Sitten aika usein ne harjoitteet ei oikein käy sille ihmiselle järkeen. Me annetaan jonkun hienon ohjelman mukaiset jumpat silleen, mutta se ihminen ei tiedä yhtään, että miten nämä vie tätä mua kohti sitä mun tavoitetta. Ymmärtääkö se ihminen ylipäänsä, että miksi näitä tehdään? Ja ymmärtääkö se, että mitä hyötyjä tällä on mahdollista saada aikaan? Liian usein harjoitteet on joko liian helppoja tai liian vaikeita. Eli joko ihminen kokee, että näistä ei ole hyötyä, kun ne on niin löpöjä, tai sitten ne annetaan liian tarkkoja
ohjeita niin, että se ihminen ei uskalla tehdä niitä vaikka kotona, kun pelkää, että se tekee ne väärin. Sitten se este voi olla se, että se ihminen ei todellakaan ymmärrä sitä kipua, eli se ajattelee, että jos mä teen nämä harjoitteet, niin mä pahennan tätä mun nivelrikkokulumaa esimerkiksi tai pahennan sitä kipua. Sillä ei ole keinoja säädellä sitä kuormitusta, jos ne oireet vaikka paheneekin tai sieltä puuttuu se takaiskusuunnitelma ja sitten se loppuu se harjoittelu, kun se ihminen ajattelee, että taas mä hajotin tätä vaan lisää tätä mun kroppaani tekemällä ja uskomalla sitä fyssaria näitä harjoitteita tekemällä. Sitten aika usein meidän ohjeet on vähän liian monimutkaisia, niitä on liikaa. Eli kysytään ihmiseltä, minkä verran, missä olisi oikeasti toteutettavissa se oma hoito. Haluatko se ihminen ne ohjeet paperilla, kännykkää tai muuta. Tämä oli mielenkiintoista, kun haastattelin ihmisiä mun omaa tutkimusta varten, niin toiset oli ehdottomasti pitää olla paperilla, että mä laitan ne jääkaapin oveen ja toiset oli, että ei, ne paperit, että pitää olla puhelimessa, että ne paperit menee vaan jonnekin lehtiroskapinoon. Niin muista kysyä. Sitten myöskin se, että mitkä on se ihmisen odotukset, jos se odottaa, että se joku hoitomuoto vie hänen kivun nyt näin pois, niin todennäköisesti pettyy. Minkälaisia esteitä, aikaisempia kokemuksia siitä hoitomuodosta on jotka meidän pitää taklata, jotta päästään sitten eteenpäin. Ne ei välttämättä, jos aikaisemmin on jostain huono kokemus vaikka, niin se sama ei päde ja sitten meidän pitää osata selittää se hyvin. No sitten kun me lähdetään selittämään sitä kipua, niin tiedetään, että semmoinen pyytämättä tullut tieto on vähän kuin laitettaisiin roskapostiin lootaan postia, ne menee aivan ohi. Eli meidän pitäisi kohdistaa se, auttaa sitä ihmistä ymmärtää sitä kipua hänen omassa tilanteestaan käsin, eikä niin, että me kaadetaan sitä yleistä kipuun liittyvää tietoa sille ihmiselle, vaan niin, että se käy sille ihmiselle järkeen, miksi juuri minä olen nyt kipeä. Jotta se voi ymmärtää myös, että mitkä on ne mekanismit sille, että miksi me nyt jotain vaikka omahoidon keinoa sinne annetaan. Aika usein jonkinlaista tiedon antamista ja ymmärrettäväksi tekemistä on tärkeää tehdä, koska ne negatiiviset käsitykset on haasteena tulevaisuudessa etenkin, eli vaikkapa selkäkipuun ja nivelrikkoon liittyy tosi paljon negatiivisia käsityksiä, ja mitkä vaikuttaa ihmisen kokemukseen oireista, siihen aktiivisuustasoon, miten se ihminen uskaltaa osallistua, miten se emotionaalisesti voi hyvin. Ja ne on aika usein tämmöisen harjoittelun ja liikkumisen ja muun omahoidon toteuttamisen esteen. Jos ihminen ajattelee vaikka, että mulla on nivelrikko, mun nivel on rikki, tätä ei voi käyttää tätä niveltä, että se kuluu vaan enemmän. Hyvä esimerkki siitä. Monet semmoiset diagnoosin nimet, mitä me käytetään, anatomiset, biomedikaaliset selitykset, ne kuulostaa huolestuttavilta. Ja ne on osa sitä pelkovälttämiskehää, mikä usein sille ihmiselle muodostuu siihen, miksi hän ei pysty tekemään niitä hänelle tärkeitä asioita. Ruvetaan välttämään sitä aktiivisuutta ja sitten se toimintakyky heikkenee vähitellen. Ymmärretään, että harjoittelu kohtuullisesta kivusta huolimatta on suurimmassa osassa vaivoista turvallista ja siihen meidän pitäisi kannustaa. Tämä harjoittelu ja liikkuminen, miten halutaankaan sanoa, niin päästä siitä eroon, että se kipu ei tarkoita samaa kuin, että nyt mä hajotan tätä kroppaa lisää. Eli jotta se omahoidon toteutus onnistuu, niin me tarvitaan usein näiden käsitysten muuttamista ja sitten ehkä se haaste on, minkä varmaan moni meistä tunnistaa, niin meidän pitäisi saada yhtenäinen viesti eri ammattilaisilta, jotta se ihminen ei ole sitä aivan sekaisin, että yksi sanoo yhtä ja toinen sanoo toista. Miten kohdistaa se ohjaus yksilöllisesti niin, että me ei vaan kaadeta sitä tietoa, vaan saada se kivun ymmärrettäväksi tekeminen siihen fokukseen. Eli me saadaan hyvin tietoa sieltä kipukyselyiden pohjalta ja alkukeskustelusta siitä, että mitä se ihminen ajattelee siitä omasta kivusta, sen syistä, liikkumisesta ja mistä tämä ihminen on huolissaan. Ja myöskin se, että jos siellä on kuvantamislöydöksiä, miten niitä on selitetty. Ensin aina osoitetaan kuulevamme, kysytään tarkentavia kysymyksiä. Ei lähdetä suoraan meidän oikaisurefleksin valtaan, kun me kuullaan ihmiseltä joku hassu negatiivinen käsitys, vaan ensin on usein järkevää hankkia jonkinlaista todistusaineistoa, eli tutkimisen ja harjoittelun kautta etsiä jotain poikkeusta tai ristiriitaa sen ihmisen käsityksen suhteen. Eli jos hän ajattelee, että vaikka
käden nostaminen ylös on vaarallista, että hänen olkapääjänteet repeytyy. Niin miten me saataisiin se ihminen siihen tilanteeseen, että me on saatu nostettua se hänen käsi ylös, mutta ne ei ole repeytynyt ne jänteet esimerkiksi. Sitten me voidaan helpommin palata käsittelemään niitä käsityksiä, huolia. Tai sitten se todistusaineisto vaikka siitä, että jos ihminen ajattelee, että mulla on välilevyn pullistuma, no sitten me tehdään hyvä neurologinen tutkiminen, jonka löydökset on negatiiviset. Niistä on tosi helppo perustella ihmiselle, että okei, täällä oli kaikki kunnossa tässä tutkimisessa, ja jos täällä olisi löytynyt jotain sellaista, mikä olisi voinut viitata välilevyn pullistumaan, niin täällä olisi ollut sellaiset, tällaiset oireet. Niin meillä on paljon keinoja siihen selittämiseen yksilöintiin. Ja aina just se, että se selitys siihen tosi paljon ja kaikissa tärkeimpänä on se, että me jollain lailla vastataan niihin asioihin, mistä se ihminen on ollut parissa. Meillä on paljon konkreettista tukimateriaalia siihen mutta täytyy suhtautua tietenkin aina kriittisesti kaikkiin matskuihin, mitä netistä löytyy. Jos ei ole tottunut siihen selittämiseen, niin suosittelen lämpimästi, että käytätte alkuun niitä tukimateriaalia. Ei tarvitse itse keksiä niitä sanotuksia kokonaan. Itsekin teetään sitä, että annan vaikka kotiin jonkinlaisen tehtävän. Katso tätä ja mieti, että miten tämä niin kuin sopii sun tilanteeseen ja keskustellaan seuraavalla kerralla vaikka. Mielenterveystalossa, kivunhallintatalossa on paljon hyviä matskuja prosessin tueksi. Just julkaistiin uusi selkäkivun verkkokurssi potilaille akuuttiin kivuun. Sitten löytyy erilaisia hengitys-rentoutusharjoitteita, webinaareja kipuun liittyen. Just Suomen kivu YouTube-kanavalla paljon loistavaa matskua ja tuolla ammattilaisten sivulla Katja taisikin linkata sen kivun selittämisen oppaan. Ja sitten tuommoinen menetelmien lääkkeettömän kivunhoito-opas löytyy myös sieltä Kipu ry:n sivuilta. Tule ry:n sivuilla ammattilaisille osiosta löytyy esimerkiksi tuo jäävuorikuva ja siihen liittyvä pari työkalua. Ja erilaisia eri vaivoihin liittyviä oppaita, infografeja löytyy aika hyvin. Rupeaa olemaan suomeksi, englanniksi löytyy sitten laajemmin. Ja suosittelen lämpimästi erityisesti noita Pain Health ja toi Restore Low Back Pain -sivuja, koska niissä on sellaisia potilastarinoita, mitkä mun ainakin asiakkaat on kokenut tosi voimaannuttaviksi, että on nähnyt, että en ole ollenkaan ainoa, jolla on tämmöisiä vaivoja ja muutkin on voineet toipua näistä. Sitten elintapamuutoksessa tukemiseen löytyy myös hyviä materiaaleja ja suosittelen lämpimästi motivoivan haastattelun tekniikoiden opiskelua. Eli esimerkiksi Oppiportista löytyy maksuton suomenkielinen pieni motivoivan haastattelun kurssi ja paljon muita matskuja. Mutta näitä käyttäytymisen muutostekniikoita, näytän kohta vähän esimerkkiä keissin kautta siitä, niin näihin löytyy paljon vinkkejä siihen, että miten me voidaan tukea sitä muutosta. Ja siinä on mun mielestä semmoinen yksi meidän ydintaito, mihin me ei ole saatu tarpeeksi ehkä oppia, jotta me voidaan tukea ihmistä siinä omahoidossa. Ja esimerkiksi jos se tarve sitten siihen omahoitoon olisikin vaikka siellä elintapamuutoksen puolella liikkumisen lisäämisessä tai ravitsemusasioissa tai muuta, niin esimerkiksi avuksi nuo Tule ry:n helpompi tapamateriaalit tai sitten Duodeckimin sieltä omahoitopuolelta löytyy ja sekä tuolta Terveyskylästä niin monia hyviä materiaaleja. Sitten esimerkki vähän vielä siitä vuorovaikutuksesta. Nyt tässä on asiakas vasemmalla puolella ja ammattilaisen roolit. Mä oon nyt tämmöinen vähän jakomielinen ja esitän molemmat roolit. Eli asiakas sanoo, nyt kun sä oot tutkinut tämän mun jalan, niin mistä sä ajattelet, että nämä kivut johtuu? Ammattilainen sanoo, ei ole mitään syytä huoleen, vaikka röntgenkuvissa näkyy kulmamuutoksia, niin mä huomasin tässä tämmöisiä mekaanisia virheasentoja ja ylipronaatiota, jotka aiheuttaa sun kivut ja samalla näyttää sitä jalkaterämallia sille asiakkaalle. No asiakas sanoo, okei, eipä kuulosta hyvältä, mun jalka siis rappeutuu ja onko se pois paikaltaankin, että mitä tällä voi nyt sitten tehdä? Eli potilaan on nyt vähän vaikea kuunnella, kun hän on huolissaan, kun hän on kuullut sanat kulma, virheasento, ylipronaatio. Ja ammattilainen, okei, kuten mä sanoin, niin ei ole mitään syytä huoleen, että monilla sun ikäisillä on näitä kulmamuutoksia. Aattele se semmoisena normaalina kehon kulumisena. Aattele, nyt tämä varmaan rauhoittaa sen potilaan. Ja sitten asiakas, siis onko se kulma saanut noin luut pois paikaltaan? No ei ole mikään ihme, että tämä kipu on näin kova. Ja sitten se asiakas on tosi huolissaan. Mutta kai tälle jotain voi nyt tehdä.
Ja sitten ammattilainen, joo kyllä, tällainen ongelma voi olla tosi kivulias, mutta tämä voidaan hoitaa ihan yksinkertaisilla pohjallisilla ja harjoitteilla. Ja ajattelee tässä validoivansa sen potilaan kipukokemuksen samalla ja edelleen sitten osoittaa sitä jalkaterämallia. Potilas, joo, loistavaa, nyt mä tajun, että nyt mä varmaan sitten kerron tuolle pomolle, että tämä seisominen työssäni on se, joka on hajottanut mut, että mitäs nyt teet? Pitäisikö sitten miettiä päässään, pitäisikö mun lopettaa työ vai välttää sitä seisomista vai pitääkö tätä jopa leikata? Ja ammattilainen ei tietenkään halua, että tämä lopettaa sen työnteon, sanoo, että on parasta pysyä mahdollisimman aktiivisena. Anna kivu ohita sitä, kuinka paljon teet. Se on sen kehon tapa varoittaa sinua. Ja asiakas sanoo, okei, mä ymmärrän, kiitos. Mutta samalla ajatellen päässään, joo, no se kipu aiheuttaa lisävauriota, että pitää suojella ja leputtaa ja lopettaa, jos sattuu. Ja ammattilainen tyytyväisenä sanoo, okei, hyvä, että ensi kertaan varataan sulle uusi aika, onko kysyttävää. Ja potilas edelleen miettii, että joo, mitäs nämä oli. Voiko se kirjoittaa mulle ylös kulmamuutokset? Englanniksi oli malalignment ja ylipronaatio. Ja ajattelun, että täytyykin katsoa netissä tarkemmin, että mitä nämä tarkoittaa. Ja näyttää vaimolle ja pomolle, että nyt selvisi, miksi mä oon kipeä. Ja terapeutti pahaa aavistamattomasti sanoo, että joo, totta kai tässä ja nähdään. Ja ajattelen, meni tosi hyvin. Nyt se potilas ymmärtää asian hyvin ja on motivoitunut toipumaan. Ehkä nousi ajatuksia, että mikä tässä ehkä meni vähän hassusti. Nyt oli aika semmoinen kaikkien tarttuva asiakas. Ehkä suurin osa meidän asiakkaista ei ihan näin selkeästi tarttu kaikkeen, mitä me sanotaan, mutta merkitys siitä, että sanoilla on väliä siihen, että millaiseen me päädytään mahdollisuuksiin siinä omahoidossa. Ja sama esimerkki toisella tavalla. Eli taas asiakas kysyy, että nyt kun sä oot tutkinut tämän jalan, niin mistä ajattelet, että nämä kivut johtuu? Joo, kaikki näyttää hyvältä. Jotain normaaleja ja iänmukaisia muutoksia röntgenkuvassa, pientä asentomuutosta siellä jalassa. Mitä sä itse ajattelet, että tämä kipu, mistä se johtuu? Eli hän on aktiivisesti kiinnostunut siitä asiakkaan ymmärryksestä ja uskomuksista. No, asiakas vastaa, että no se on ollut 2 vuotta jo kipeä ja se estää mua tekemästä asioita. Eli täytyyhän siellä olla joku vaurio, joka aiheuttaa kivun. Eli saa kerrottua niistä omista uskomuksista ja huolista siinä. Ja sitten ammattilainen sanoi, joo, no mä oon varma, ettei siellä ole mikään rikki, mutta kyllä se jalka on aika herkistynyt ja se on tullut jäykäksi sen 2 viime vuoden aikana, mikä on tainnut johtaa siihen, että sä et ole voinut tehdä yhtä paljon niitä fyysisiä asioita. Eli osoittaa, että on kuullut sen potilaan tarina ja vahvistaa sitä, mitä on kuullut. Tämä sanoi, joo, se kipu on pahentunut nyt ja mun on vaikea seistä pitkään töissä ja lasten kanssa leikkiessä. Että pitäisikö näitä niin jatkaa, voisiko parempi levätä? Eli saa taas kysyttyä semmoisia hankalia tai niin itselle tärkeitä kysymyksiä. Ja ammattilainen sanoi, että joo, no onpa tosi kurjaa ja kuulostaa tosi turhauttavalta, että sä et ole pystynyt tehdä noita sun tärkeitä juttuja. Että mitä ajattelet, että tapahtuisi, jos sä lakkaisit menemästä sinne töihin ja leikkimästä lasten kanssa? Eli validoi sen ihmisen näkökulman ja sitten aktiivisesti yrittää saada esiin sen asiakkaan ajatuksia sen sijaan, että kaataisi sitä tietoa. Ja tämä sanoo, kiitos, kyllä on ollut kyllä tosi turhauttavaa välillä. Mä luulen, että se tulisi vain jäykemmäksi ja kipeämmäksi. Enkä mä tietenkään voisi tienata rahaa tai olla hyvä vanhempi, jos mä lakkaisin tekemästä näitä. Ja ajattelen, että okei, on varmasti parasta pysyä liikkeessä. Ja sitten vahvistaa se ammattilainen sen potilaan päätelmän, että joo, lopettaminen ei ole hyvä idea sen aiheuttaman haitan takia, mutta kuten se sanoi, niin todennäköisesti kävisi niin, että se jäykistyisi ja kipeytyisi ennestään. Että on turvallista pysyä liikkeessä. Ja sitten se potilas sanoo, että no, tämä on hyviä uutisia. Sen lisäksi, että pysyy liikkeessä, niin mitä muuta voi tehdä? Ja kysymykset just, että mitä meidän asiakkailla usein on, mitä mä voin itse tehdä, mitä ammattilainen voi tehdä ja kauan toipuminen kestää. No sitten ammattilainen sanoo, että joo, muutamia vaihtoehtoja voidaan pohtia yhdessä, mutta ennen kuin puhutaan siitä, niin tsekataan, että mitä sä nyt ajattelet, että mistä tämä kipu johtuu. Ja jos ajattelet, että mä olisin sun pomo, joka kysyy, että mitä siellä sairaalassa sanottiin, niin mitä sanoisit sille. Eli varmistaa sen potilaan tulkinnan eikä oleta. Ja sitten potilas sanoo, että no hyvät uutiset oli se, ettei siellä ole mikään rikki. Ja jalka on herkistynyt ja tullut jäykäksi. Ja mun täytyy pysyä liikkeessä, jotta tämä paranee. Eli vahvistaa sen, että oli ymmärtänyt oikein, niin kuin ammattilainen ajatteli. Ja sitten vielä ammattilainen vahvistaa, että just noin sä sait kiinni ajatuksesta, että sitten me mietitään, mitä voidaan tehdä. Niin pikkasen erilainen viba tässä.
ja näitä voi vaikka pysähtyä, kun saatte nuo ideat, niin pysähtyä miettimään vielä itse tarkemmin jollain porukalla, että mikä näissä erosi toisistaan. Mutta mitä se omahoidon tukeminen on, niin mitä vastaanotolla pitää tapahtua, jotta se niin kuin onnistuu se omahoito sitten ihmisillä kotona, niin meidän pitää auttaa ihmisiä saamaan niitä arkisia ongelmanratkaisutaitoja. Ja se syntyy usein harjoittelun kautta, oiremodifikaation kautta, sitä kautta, että se ihminen huomaa, että nyt sattuu, mutta sitten mä teen jotain eri lailla niin, että nyt sattuu vähemmän esimerkiksi. Keinoja säädellä sitä kokonaiskuormitusta. Ei tule aina vaan kipuun törmäämistä, kun yritetään tehdä enemmän jotain. Mainitsin sen itsehoitokeinojen ketjuttaminen, että ei käytetä aina vain yksittäistä keinoa, vaan päästään siitä ahdistuksen hetkestä, kun tulee se kivun pahenemisvaihe, niin yli. Sitten se just, että on se selkeä takaiskusuunnitelma. Ja sitten muistetaan pilkkoa riittävän pieniksi sitä taitojen harjoittelua, jotta syntyy onnistumisia niiden omahoitokeinojen käytössä. Eli saadaan se ihminen takaisin sinne kuskin penkille. No muistetaan se, että mikään ei muutu, jos mikään ei muutu. Aika usein ihminen on käyttänyt paljon jo omahoitokeinoja ja tehnyt pitkään samaa. Ja tilanne ei ole muuttunut miksikään. Niin välillä meidän pitää sitten vaan, niin kuin, ei ole vain, että lisätään keinoja, vaan joskus saa sitä, että pitää poistaa jotain. Välillä ihmiset on ihan uupuneita myöskin niiden niin kuin kaikkien mahdollisten kivunhoitokeinojen alle ja onkin parempi sitten vähentää niitä kuin lisätä enää yhtään lisää. Muistetaan, että se matka kohti tavoitetta ei ole suora ja siitä kannattaa olla niin kuin, realistisen niin kuin rehellinen ja olla tukena siinä matkalla, ettei ole semmoisia turhia oletuksia, että nyt tämä ihme ratkaisee tämän koko tilanteen. Muistetaan, että kyse on prosessista, eli meidän pitää huolehtia siitä seurannasta ja vertaistuesta. Tämä on siitä Restore Back Pain-sivuilta. Mä oon kääntänyt tuon infografin itse asiassa suomeksi, mutta se ei ole ihan vielä siellä mutta jossain kohtaa tulee myös suomeksi. Mutta moni mun asiakas on ainakin kokenut hyvänä sen, että tämä nyt liittyy alaselkäkipuun, mutta yhtä lailla tuommoinen prosessi voisi liittyä muuhunkin kipuun. Näkee vähän, että missä vaiheessa itse menee ja näkee, että miten muut on kokenut sen, niin semmoinen vertaistuellinen elementti myös siellä. Takaiskusuunnitelmasta me puhuttiin. Mutta ehkä just se, että kun me puhutaan siitä omahoidosta ja kuntoutuksesta, niin se meidän ammattilaisten rooli on olla rinnalla kulkija siinä prosessissa. Ei se tähtipelaaja, joka fiksaa sen jollain maagisella tekemisellään, vaan niin, että se ihminen saa kokemuksen, että hän itse sai tämän muutoksen aikaiseksi. Yhteenvetona, mikä on keskeistä siinä omahoidon tukemisessa? Se minäpystyvyyden kasvattaminen sen kautta, että se ihminen oppii ongelmanratkaisutaitoja. Siellä on selkeät tavoitteet ja suunnitelma siihen ja pystyy joustavasti muokkaamaan se toimintaa. Proaktiivinen seuranta. Välillä on tärkeää, että ammattilainen on se, joka ottaa yhteyttä, ei jää asiakkaan varaan, jos ne voimavarat on vähissä. On ollut sitä jaettua päätöksentekoa. Käytetään tukimateriaaleja sinne, hyödynnetään vertaistukea ja sitten se itse myötätunto siinä, että kun tulee takapakkeja ja muuta, niin ei ihminen ruoski itseään, vaan ymmärtää sen normaalina osana sitä prosessia. Ja loppuun keissi, missä yritän vetää yhteen vähän tätä, mistä tässä on selittänyt. Eli Bob on 65-vuotias eläkkeellä oleva putkimies. Se tulee vastaanotolle polven niverikan takia ja sillä on kipuja ja hankaluuksia portaiden nousemisessa ja sitten hän olisi tosi tärkeää päästä takaisin tekemään tämmöisiä tee se itse projekteja ystäville. Miten me voidaan tukea sitä omaa hoitoa tässä matkan varrella? Niin tässä tapauksessa niin jo ennen käyntiä, niin siinä esitietolomakkeessa on kysytty niistä omahoitokeinoista ja sitä edistävistä ja estävistä tekijöistä ja kehotettu valmistautua keskustelemaan aiheesta. Ja siinä tämä liittyy just niihin ongelmanratkaisukeinojen harjoitteluun jo etukäteen ja sitten ratkaiseva tekijä sitten tämän onnistumisessa on sitten se, että miten se terapiasuhde siellä sitten syntyy, että päästäänkö tähän keskusteluun siellä vastaanotolla sitten hyvin. No sitten jos mietitään harjoittelun ohjauksen kohtaa, niin selvitetään ne merkitykselliset tavoitteet. Sitten esimerkiksi tämmöisiä keinoja, että pyydetään sitä asiakasta siellä lähtien tekemään resilience-harjoittelua vaikka, niin se tuntee niiden tekevän töitä. Eli biofeedback voi joskus olla sellainen, jotta se ymmärtää, että mitä tässä tapahtuu. Sitten se, että se ihminen saa ne vaikka sen omalla puhelimella kuvattuna ne ohjeet, missä samalla ammattilainen selittää sinne ja antaa niitä ohjeita. Jos tämä oli semmoinen, mitä se ihminen toivoo.
Sitten se, että ei ole liian monta harjoitettavaa sen verran, kun on hänelle toivottu määrä, selkeät kuvalliset ohjeet, ettei ole liian monimutkaista, ettei mene voimavaroja sitten taas niiden ohjeiden ymmärtämiseen ja sopiva määrä niitä harjoitteita. No. Edelleen siihen harjoitteluohjaukseen liittyen, niin vaikkapa niin, että asteittain lisätään sitä kuormitusta, että ennen kuin lähdetään kokeilemaan niitä portaita, niin tehdäänkin steppilaudalle nousuja, niin saadaan se onnistumaan ja sitten lisätään kuormitusta vähitellen. Ja sitten vähitellen koko ajan mielessä pitää kuitenkin, että mitä oli ne hänen teessä itse projektien vaatimat asennot, että jos siellä on tarvitsisi päästä lattialle ja ylösnousu, niin huomioidaan ne siihen. Pyydetään ja etsitään keinoja esteiden taklaamiseen, eli pyydetään sitä perustelemaan nämä keinot sen vaimolle, jonka mielestä sen pitäisi mennä leikkaukseen eikä tehdä mitään tällaisia humputuksia. Sitten vaikka tässä oli käytetty sitä muistutuksen apua, että pyysi lastenlasta lähettää hänelle tekstarilla muistutuksia harjoitteista. Sitten on se yhdessä tehty takaiskusuunnitelma ja mitä sitten, kun aluksi harjoittelu vähän väsyttää, niin mitä sitten tehdä. Voiko keventää sitä ja tehdä semmoisia rentousharjoituksia välillä. Sitten käyttöön vaikka joku appi, niihin voi tehdä sitä harjoituspäiväkirjaa, joka muistuttelee siitä ja palkitsee askelista, saa niitä kannustimia siellä. Tai voitaisiin hyödyntää ryhmää, jolla olisi vielä tämmöinen WhatsApp-ryhmä, josta aina kannustetaan, kun joku saavuttaa ja pystyy tekemään jotain. Ja sitten keskustellaan siitä appin kertyvästä datasta ja seuraa vaikka älykellostakin vielä sitä askelmäärää. Ja sitten hoitojakson lopussa niin kirjataan yhdessä palaute vaikka lähettävälle lääkärille, johon kirjoitetaan, miten hienosti asiakas on sitoutunut siihen harjoitteluun ja edistynyt jo. Ja sitten mietitään vielä se jatko, että hän ei jää tyhjän päälle, vaan luodaan se putki sinne eteenpäin. Niin esimerkkejä asioista, mitä siellä ihan konkreettisesti pystyy arjessa tehdä, hyödyntämään erilaisia niitä käyttäytymisen muutostekniikoita. Kannattaa tsekata tämmöinen kannustava ammattilaisen checklista, löytyy tuolta Tule ry-sivulta. Osaatteko kannustaa siihen omaan hoitoon, mikä toimii hyvin ja onko jotain semmoista, mitä pitää harjoitella vielä. Mutta kiitoksia. Ja tuosta harjoittelu- ja tuleterveyskirjasta niin vähän tähänkin teemaan liittyen niin löytyy lisämatskua ja mulle saa laittaa viestiä ja olla yhteydessä, jos on jotain kysymyksiä nousee tästäkin. Joo, hyvä. Eli tosiaan mun kokemuksia kivun omahoidosta. Päästäänkö? No niin, täältä. Eli kuka mä oon? Mä oon Kontun Eeva. Olen aiemmalta koulutukseltani fysioterapeutti, tosin en ole ikinä sitä työtä päässyt tekemään. Mutta olen tällä hetkellä opiskelemassa oikeustieteitä. Oikeusnotaariksi valmistuin toukokuussa ja nyt on maisterin opinnot menossa sitten. Mulla on 2 koiraa. Ja lisäksi 2 lasta ja 2 liskoa. Ja mitä kaikkea muuta mä puuhastelen, niin mä teen koko päivä töitä. Mä 2 eri yhdistyksessä ohjaan koiraharrastuksia. Ja sit mulla on oma yritys, jonka puitteissa mä teen noita koirajuttuja. Ja lisäksi mä opiskelen koiran kouluttajaksi tällä hetkellä. Ja se, miksi mä kerron näistä, niin näihin mä viittaan tähän kokonaisuuteen tuolla vähän myöhemminkin. Viime syksynä olen käynyt kokemustoimijan peruskoulutuksen Suomen Kipu ry:n kautta ja sitä myötä teen näitä hommia nyt sitten. Ja miksi mä olen tänään täällä, niin mulle kehittyi CRPS työtapaturman seurauksena. Se työtapaturmat sattui 2017 loppuvuodesta ja 2018. Ja siitä saakka olen painiskellut tämän kroonisen kivun kanssa. Mulla on ollut siitä onnellinen tilanne, että mulla on ollut fysioterapiaa tosi paljon ja toimintaterapiaa tässä tämän sairastumisen jälkeen. Eli olen vakuutusyhtiön kautta päässyt moniin terapioihin ja sitten välillä kaupungin kustantamana myös. Tällä hetkellä minulla on menossa
mä olen siis noin 1,5 vuotta sitten, tuli sellainen oikein tosi suuri takapakki. Mä jouduin olemaan vuoden pois töistä ja opinnoista ihan kokonaan, koska CRPS oireilu meni niin pahaksi. Ja sen jälkeen vuoden kävin noin kerran viikossa fysioterapiassa ja toimintaterapiassa. Ja nyt sitten tämän vuoden puolella on ollut vähän harvemmin, koska tilanne on kehittynyt parempaan suuntaan. Se, mitä mä koen kulmakiviksi tässä omahoidon tukemisessa, mitä ammattilaiset voi siinä tehdä, niin kolme kovaa kulmakiveä tähän. Eli tavoitteet, niiden asettaminen, sitten se ohjelma, mikä tehdään, ja sitten se, minkälaisena tukena se ammattilainen siellä on. Tavoitteista, mitä mä ajattelen, niin Riikka sanoi tuossa hyvin sitä kysymystä siitä niin kuin, että minkälainen se on se merkityksellinen elämä. Niin viime aikoina mä oon tässä joutunut miettimään sitä, että riittääkö mulle selviytyminen pelkästään siitä kokopäivätyöstä, vai haluanko mä mun elämään merkitystä niillä monilla muilla asioilla, mitä mä teen. Mä koen sen niin, että niiden tavoitteiden tulisi olla sellaisia omaan elämään sopivia, omaan elämään sidottuja, että lyhyellä tähtäimellä voi olla erilaisia, ja sitten, että ne voi pitkällä tähtäimellä olla niin paljon suurempiakin. Ja mä koen, että ne tavoitteet saa olla tosi rohkeitakin, millä päästään eteenpäin. Mulla on tavoitteina ollut tässä näiden eri terapiajaksojen aikana esimerkiksi sellaisia niin kuin pystyvyyden tunteen lisäämistä. Tällä hetkellä niin kuin se elämän tasapaino niiden kaikkien eri osa-alueiden välillä, kun on sitä työtä ja on lapsia ja on harrastuksia ja ohjaan kaikenlaista, niin että millä se saadaan niin kuin pysymään se paletti kasassa ja stressinhallinta niin kuin siellä on keskiössä myös tavoitteissa mulla tällä hetkellä. Jossain vaiheessa mulla oli tavoitteena sellainen, että kun mä pystyin kuorimaan 3 perunaa, niin siitä otettiin tavoitteeksi sellainen, että mä pystyisinkin kuorimaan ne kaikki keittoperunat, ettei tarvitsisi jättää siihen 3. Tuossa on kuva tuosta, kun mä kiipeilen seinällä. Se on viime keväältä. Suunnilleen silloin 1,5 vuotta sitten, kun me aloitettiin mun nykyisen fysioterapeutin kanssa hommia, niin mä totesin, että mä haluaisin vielä joskus kiipeillä. Mä olin silloin sellaisessa tilanteessa, että me tehtiin tasapainoharjoituksia siellä terapiassa, ja mä seisoin yhdellä jalalla, ja se yhdellä jalalla seisominen lehahdutti mun vasemman kyynärvarren CRPS-oireet aivan järjettömän voimakkaiksi, niin että mä en pystynyt enää sillä terapiakerralla tekemään yhtään mitään, ja mä en oikeasti uskonut, että mä joskus vielä kiipeilisin seinällä, mutta mun fysioterapeutti sanoi, että me otetaan se tavoitteeksi, ja sä vielä pystyt siihen. Ja vuosi siinä meni, ja me pidettiin viime keväänä silloisen jakson viimeinen kerta niin, että me käytiin mun fysioterapeutin kanssa kiipeilemässä. Että tosiaan se niinku rohkeus siellä niiden tavoitteiden asettamisessa. Mä kirjoitin tänne tuossa niinku siitä oli puhetta Riikalla siitä, että minkälaisia ne voi niinku se parantuminen, että milloin kokee olevansa niinku toipunut tai parantunut, niin mulle heräsi siitä sellainen ajatus, että jos mä lopettaisin tekemisen aina silloin, kun muhun sattuu, niin mä en koskaan tekisi yhtään mitään. Että se kannattaa pitää mielessä siellä, että se niissä niinku kommenteissa, että kuinka niitä asioita
asiakkaille sitten toteaa. Hyvä. Mennään seuraavaan diaan. Eli se harjoitteluohjelma. Mulla tällä hetkellä, niin kuin mä sanoin, niin mun harjoitteluohjelma koostuu stressinhallinnasta, voimaharjoittelusta ja mieluisista asioista, mitä mun elämässäni on. Koska mulla on se fysioterapeuttitausta, niin voi olla, että mä oon vähän semmoinen erikoinenkin asiakas ollut että mä oon niinku hyvin paljon kerännyt sitä, niinku, niitä juttuja, mitä mä oon sieltä ihan alusta asti sen CRPS:n toteamisen aikoihin ja sen jälkeen tehnyt, niin mulla on kertynyt tosi iso paletti sitä, että mitä mä voin sieltä valita sieltä mun ohjelmasta. Eli tosiaan mä koen sen niin, että siellä kannattaa olla just sellaisia lyhyitä ja helppoja tehtäviä ja sitten niin vaativampaa. Et silloin kun siellä siinä paletissa on semmoista varaa, mistä mä voin valita ne sen päivän kuntoon sopivat tehtävät, niin se mahdollistaa mulle sen onnistumisen tunteen. Eli mulla tulee sekä valinnan mahdollisuus että se onnistumisen tunne, jotka niin yhdessä tulee siitä, kun mä pystyn sieltä ohjelmasta poimimaan sopivia. Mä koen, että silloin kun mulla on mahdollisuus valita myös niitä ihan helppoja tehtäviä, niin mulla se hallinnan tunne siirtyy siihen, että mulla on hallinta mun elämästä ja myös osittain siitä kivusta, kun se kipu ei hallitse ihan kaikkea sitä mun tekemistä, vaan mä pystyn itse hallitsemaan sitä niin kuin joltain kantilta, kun mä otan sieltä jonkun semmoisen helponkin tehtävän niinä vaikeina päivinä. Joskus siinä harjoitusohjelmassa niin kannattaa olla niitä hyvin itsestäänselviä asioita, esimerkiksi just näitä hengitysharjoituksia, itselle omaa aikaa ottamista, pysähtymistä, rentoutusharjoituksia. Jos on vaikea päivä, niin sieltä pystyy valitsemaan sen että tee 5 minuutin hengitysharjoitus. Ja missä tahansa tilanteessa mä pystyn hengittämään. Ja kun mä saan sen sieltä ruksittua, niin se luo sitä kokemusta siitä, että kyllä mä pystyn muuhunkin kuin pelkästään tähän hengittämiseen. Sellainen, mikä on tukenut mulla sitä omahoidon toteuttamista myös on se, että me ollaan niin kuin muokattu sitä harjoitteluympäristöä. Alkuun tehtiin paljon niin kuin ihan kuntosaliympäristössä niitä harjoitteita, kun mä siellä terapiassa kävin. Mutta sitten todettiin, että no ei tämä niin kuin ihan toimi, että kun me ei pystytä tekemään yhtään mitään, kun oireet lehahtaa niin pahaksi. Niin sitten en muista mitä kautta se ilmeni, mutta todettiin, että no uima-altaassa se vesi pitää ne lehahdukset sen verran kurissa, että me pystytään tekemään siellä uima-altaassa niitä harjoitteita. Ja se oli todella suuri oivallus mun omahoidon toteuttamisen kannalta, koska sitten mä rupesin tekemään siellä altaassa niitä juttuja. Mä käytän stressinhallinnassa ja stressin poistossa myös paljon tuommoista kelluntatankkia, eli mä käyn 4-5 kertaa vuodessa kellumassa, niin se on osa sitä mun harjoitteluohjelmaa ja olen sen kokenut erittäin hyväksi. Eli tällaisia vähän erilaisiakin voi sinne asiakkaalle sitten ehdottaa. Se, missä ammattilainen pystyy vielä tukemaan tai olemaan se semmoinen niin kuin tukipilari. Mä oon ainakin itse kokenut sen niin, että mulle se mun nykyinen fysioterapeutti on sellainen tukipilari,
joka on sellainen turvallinen ja avoin läsnä niissä tilanteissa, koska joskus voi olla sellaisia tilanteita, että siellä niin kuin arjessa ei ole sellaisia, jotka ymmärtää sitä kipua tai kuuntelee sitä, kun mä puhun kivusta ja mun elämästä. Koska se kipu ei hirveän paljon näy päälle päin, niin se, että no minkä takia mä en ole nyt tehnyt niitä kotihommia tai mitä se nyt onkaan, niin ihmisten voi olla vähän vaikea ymmärtää sitä, että no, se johtuu siitä, että mä oon niin kipeä, että mä en vaan pysty tekemään, koska se ei näy. Mutta sille fysioterapeutille mä oon pystynyt niistäkin asioista sitten puhumaan. Se myös, missä se ammattilainen pystyy olemaan apuna, niin se armollisuuden niin kuin tuominen tavallaan siihen, että annetaan niin kuin asiakkaalle se niin kuin lupa olla tekemättä jotain ja niin kuin kokee niin kuin itse sitä armollisuutta ja itsemyötätuntoa, että joskus ei vaan pysty, niin siihen tukemiseen niin mun fysioterapeutti on ollut kyllä suurena apuna. Myös se, että se vähän liittyy siihen, mitä mä äsken puhuin siitä harjoitteluohjelmasta, niin kuin päivän kunnon huomioiminen. Se, että pystynkö mä tänään, kun mä menen kuntosalille, niin pystynkö mä tekemään sen mun koko harjoitteluohjelman, missä on 5 tai 6 liikettä, vai otanko mä sieltä vaan sen alkulämmittelyn ja sitten mä otan siihen 1 liikkeen. Ja no se oli sitten tämän päivän treeni. Niin sellaiseen niin kuin voi myös se terapeutti tai ammattilainen kannustaa. Tuossa Riikka puhui siitä hoitouupumuksestakin tuossa esityksessä, ja mä voin siihen kyllä niin kuin samaistua, että siinä vaiheessa, kun mulla silloin reilu vuosi sitten oli se tilanne pahimmillaan, niin mulla oli sekä fysioterapia että toimintaterapia ja niihin liittyvät harjoitteet, peiliterapiaa kotona ja sitten oli kaikenlaista aistiharjoituksia ja mitä kaikkea siinä oli. Ja sitten vielä lisäksi mä tein tahdistamisharjoituksia, koska mulla rupesi käymään niin, että mä en enää päässyt kotolta mihinkään. Rupesin jumittumaan sinne, niin ihan siis sellainen tahdistaminen, että menee uimahallille ja ole 5 minuuttia uima-altaassa ja se riittää ja voit lähteä pois. Niin sellaisiakin harjoituksia siellä oli, että kyllä se, mutta siitä sitten lopulta selvittiin, että se hoitouupumuskin sitten selätettiin, kunhan ne niin kuin just nämä omaharjoittelut rupesi tuottaa tulosta. Ja tällä hetkellä on tosiaan suht hyvässä kunnossa, eli pystyn koko päivä työtä tekemään ja sen lisäksi harrastelemaan kaikenlaista. Tosin tällä hetkellä on taas sellainen tilanne, että pitää vähän kalenteria tyhjentää, että alkaa hermosto käymään ylikierroksilla, mutta siihenkin saan taas tukea tuolta mun ihanalta fysioterapeutilta, joka välillä vähän hoksauttelee mua, että jahas nyt alkaa vaikuttaa siltä, että olisi parempi sitä kalenteria tyhjentää, ettei olla kohta taas siinä tilanteessa, missä 1,5 vuotta sitten viimeksi oltiin.